kaikki ja me aloitetaan nyt tämä minun uusi hyvä sarja ja no niin ja niin ja no ei mä kelpaa siihen. Mappi kelpaa oikeastaan. Yes. Spawnat heti alussa kyllä. Heti alussa kyllä. Joo, heti hyvä. Onpas huvitunut kyllä. Mitä toivotaan, täällä on blacksmith jossakin näissä. Kivitäpäs yhden vuoren päälle ja katsotaan näkökö kylää. Eikö, anteeksi, blacksmith, ei ole blacksmithia tälläkin kertaa. Mennään katsomaan kylää aina sinnekin tarkemmin. Se on oikeastaan tuolla blacksmith, kun tuollakin. On täälläkin asuntoja, eli yksi aina asunto ainakin. Ja eipäs sitten olkaa blacksmithia. Tuollakin asunto. Tämmöisiä joku. Mutta hetkinen, kannattaako muuttaa tämmöiseen asuntoon? Ainakin. Katso vähän tätä asuntoa. Minkälainen? Ikkunat on melkein peitossa. Ei joku vähän arvostamatta kyllä, mutta sekä sorttinen, mutta mä saan saattaa olla siksi asunto. Mitä järkeä? Kyllä meidän pitää tottua tämmöiseen. Otan tohon. Aurinko nousee ja tapetaan lehmä. Hyvä lehmä. No oikeastaan aika hyvin ruokaa tuli, mutta kääkurkuun vähän, mutta mehän saadaan craftingin heti. Pöllitään kirjastossa, eikö niin? Mitä te tuumaat katsojat? Se on parempi mennä murtautua. Yes. Minun oma craftingini. Se on siksi sysimetsä on tämmönen, että löydettiin vähän parempaa paikkaa vähän jossa olla. No ei oikeastaan muuteta täältä, mutta mä lähden silti vaan kattelemaan vähän. Olisiko vähän pyörämpää paikkaa asua täällä vai viittikö tänne muuttua? Täällä voi olla semmosia, että täällä on aika paljon noita, joten ei viiti. Okei, nyt anteeksi tosta edestä, mutta minun pitää laittaa vähän latauksia, kun akku on tyhjä, mutta älkää välittäkö. Lataan tämä. Ja minä katson tän. No niin, ja toivottavasti katsotte tätä ja aika hyvä mappi tämä mun mielestä. Ja niin ja minun on tapana tehdä tämmöisiä videoita ja niin.
kai se puu riitä. En ole mitenkään sokea, mutta minä nyt vähän kattelen, onko täällä vähän... Täällä ei oo blacksmithia. Minä vähän nousen vaikka tuon vuoren päälle ja katsotaan, onko täällä joku viireempi niitty. Aika omituiseen paikkaan spawnattiin. Joo, ei yhtään hyvää näköä. Meillä on siis todella. Tossa on vaan tuota vihreätä ruohoa, mutta sillä ei maa mitään, meidän pitää siellä sitten varmaan. Muutetaan nyt vähän tähän parveketalolle vähäksi aikaa. Sille aika hyvää paikkaa sitäkin. Laitetaan vaikka craftikin tuohon ja tehdään vähän työkaluja. Hirveästi oven rämpytystä. Ja oikeasti. Ja aika oikeasti jaksako. Siirry syrjää vähän. En mä sulle sanonut vaan tuolle kyläläiselle. Mutta no. Huonosti on vähän kuulokkeet. Ainakin. Teillä ei olekaan asuntoa. Me lähdetään pois oikeastaan, emme muutakaan, anteeksi että huijasin, mutta mä haluan muuttaa oikein tuohon Sysimetsään. Tänne Sysimetsällä, kun täällä on vaarallista hyvissä. Tänne kuoleekin helposti, joten pitää lähteä joku parempi paikka. Täältä ei sitä paitsi ruokaa niin helposti tule vielä. Ja lisäksi minä muistan Sysimetsän vielä lisäksi. Mutta lehmä. Oikeastaan me muutetaan tänne, mutta minä en oikein tarkkaan osaan tien mihin. Mutta aina ship. Sitten se oli kovalla. Niin. Täällä ruokaa löytyy, mutta kun se on niin hyvin piilossa ja joo, että on kovalla äänellä. Pitää säätää pienemmällä. Se väis. Yritän vähän säätää näitä kuulokkeita. Täältä ei löydy oikein mitään. Minä pelaan. Rauhallisella, mutta pelaan vähän aikaa rauhallisella. Koska haluan kaikessa rauhassa päästä alkuun. Jos ei se ei teitä haittaa. Mutta kyllä minä pelaan vielä. Tässä maailmassa tulee vielä vaikea, mutta vähän aikaa pelaan tällä tasolla, että ei tarvitse suuttua siellä. Että on iso mesta. Joo. Taas ihan hemmetisti rauta. Okei. Pitää kerätä puut, jos ajatellaan, että etsii timanttia. Teen tämmösen. Ja tämmönen. Otan nyt vaikka puukirveskäyttäjä halutaan.
tämä jakso alkaa olla tässä, joten nähdään ja heippa ja muistakaa tykätä ja kommentoida ja nähdään seuraavissa osissa, joten moi!